ensimmäinen kysymys olisi, että uskoitko sä alieneihin? mä arvioisin, että on aika epätodennäköistä, että ihmiset olisi ainut elollinen elämänmuoto avaruudessa. Että kyllä varmaan jotain elämää jossain on, jossain muodossa. Mikä on sun mielestä elämän tarkoitus? Sulla on hyviä kysymyksiä. Mä en tiedä, että onko elämällä tarkoitusta. Voi olla, että ei ole mitään tarkoitusta, että me vaan eletään ja kuollaan ja that's it. Mutta mä itse toivoisin, tai mun elämä, miten mä itse ajattelen, että pyrkis tavallaan kehittymään niin pitkälle sinä semmoisena niiden voimavarojen kanssa, mitä on itselle annettu, kun mahdollista, ilman että tavallaan tuhoaa muita ympärillään. Ja sitten samalla ehkä pystyisi jollain tavalla kontribuoimaan yhteiskuntaan, tekemään jotain hyvää myöskin siinä matkan varrella muille. Tiedätkö, mikä on translaki? Tiedän, että siitä on uutisissa keskusteltu aika paljon ja kiivasta väittelyä on ollut aiheen ympäriltä. Voisin perehtyä asiaan varmastikin vielä paremminkin. En ole tehnyt asiasta vielä ainuttakaan juttua.